Ei saakeli! Mä luulin, että sillä oli pistooli. Siellä on semmonen minimal hood muun muassa oikeassa alalaidassa. Anteeksi? On päällä minimal hood. No, ota se pois. Okei. Okay. Okei, nyt se näkyy. Ja se helpottaa huomattavasti. Joo. No niin, Hengs, mitä silmäsi näkevät? Tuossa on niinku suora tie tonne ovelle, siinä ei näy ketään, mut sit tossa niinku menee vielä tonne oikealle kulman taakse. Jos mä tästä piikkaan, mut mä en tiedä, että mä keksin, toi saattaa huomata mut toi. Älä piikkaa ihan varmuudeksi. Mulla on tehtävissä. Okei, elikkä me tehdään seuraavaksi. Hengs pysyy itse siinä. Sini ja Rami menee edeltä. Mä ja Hengs tullaan sitten turvaamaan teidän perseet. Elikkä otat... Siis edetään. Edetään kohti epäilyä. Ottakaa epäily kiinni. Joo. Ja sitten katsotaan, miten seuraavasti edetään. Okei. Okay. Siellä on lasien takana epäilty. Kuuluu jonkun ääni. Okei, eli siinä on ääni. Tää... Niin kuin näet tuulista. Pistänkö tän vetkeen? Ortos, annas Hengsi mennä kattoos. Hengsi ja Sini vaihtakaa paikkaa. Tässä on heti oven edessä... tai ei ihan suoraan, mut jos tossa noin niin oven edestä kello yhdessä on yksi. Epäilty kasvot ovelle, sillä on AK ja luotiliivit. Kummalla puolta ove saa jo niinku pamauttaa se AK? Mä pamautan tähän keskelle sillä, että nämä molemmat menee rikki. Et ota nyt okay. Se piikille valmiiksi niinku. Joo, mulla on. Okei, okay. Valmiina. Joo, mä otan se kiinni, katso, että oikealta etu perseeseen. Okei, okay. Rami laskee 3 ja posauttaa. Hyvä. Otin osumaan. Nice. Huoneesta. On hiljasta. Ei oikein. Beating shotgun ei oikein toimi. Get down and put your hands up. Do it! Joo, onko se F-llä täällä? Tää oli joku sortin makkarit takkuja. Vai olkoon? Olohuone. Olkoon. Se vaikutti tyhjältä, mutta siellä on yksi oikealla niin ovesta katsottuna kello 2 suunnalla semmonen pieni kulma, mihin ei näe. Se on ainoa. Muuten Se oli tyhjä. Ei, mä taas avaan ja sisään. Jep. 1, 2, 3. Täällä on lisää ovi. Vetketään. Voi varmaan mene. Vetkitäs ihan varmiksi, että ei kana. Mä itseasiassa vetkeen myöskin tää toisen oven tästä. Okei, 3 saapatua. Valmiina? Jop. Jop. 1, 2, 3. Sisään. On taas. Vahtikaa te 2 ovia. Haluan tänkin. Ai missee. Sille portaat alas myöskin, Sini. Joo. Mä jään vahtiin tähän. Hengs, katsokko ne ovet? Sini, tuu mun avuks tänne. Joo. Tyhjä. Odotas vielä, kun mä kuulaan sitä ovien takana. Don't shoot.
Molemmat tyhjiä. No. Siinä tapauksessa kukaan tähän ei lähdetään alas. Viini varasta. Älä Siri herra ju... Ei. Aha Siri, ei tää mennä. Haluatko sanoa, että mennään? Pitäisikö toi työnnellä ylös toi epäily? Yritän sitä. Vielä yksi kaasu. Mä heitän sen alas. Saatte mennä sitten sinne. Joo. Valmiina, sotkaa irti. 1, 2, 3 lentää. Mitä kun toi just lakas? Mene. Nyt saa mennä. Vipu. Joo mä. Täällä on ovia. Se on vie. Avatkaa se ovi eka. Siri ja mä pahdit. Henks ja Rami menkää vastakkain. Siri me pahditaan tätä. Keittiö. Tähtäis. No, näytti siltä, että se tähtää epäin panttivankia aseella. Saitteeks se panttivankia? Joo, kiinni. Siri, oma kolmosellasi saat aloittaa. Huono. Ei, se oli itse. Eikö se kimpos tänne meidän huoneeseen? Ei, se on täällä. Ei, mun mielestä se kimpos ihan helvetin hyvin. Joo, se on tässä. Mun se näytti. Tässä näin. Oh, mulla se näyttää, että se on tää. Siis paljonko se näyttää täällä? Joo, serveri näyttää eri paikka. Se on aina huonompi juttu serverin yli. Tää on varmaan itse asiassa se B-sisään käyntiin. Portaat ylös. Ovi. Joo. Ovi kakkoseen. Okay. Siellä on joku epäätö. Antautuu. Okei, okay, edetkää. Rami ja Kivi ja mä tullaan perään. Hetki, mä tarkistan tän vasemman, täällä on nimittäin. Mä katson tätä. Täällä on vetkitetty ovi. Joo, me tarvittiin vetkittää se ihan mun. Ase on tuolla vedessä. Sieltä ei täällä... Mitä tapahtuu, jos hyppää uimaan? Mä en tiedä, pääseekö täältä ylös. Oho, niin joo, totta. Niin. Tänne pääsee. Niin. Ja siinä meidän oppimanni, saatana. Voi ei. En mä tajunnutkaan, että niin jo tässä ei. Niin. Ei katso. Mennään yläkertaan. Niin, oppimanni meni. Niin. Kuka haluu mennä edeltä? Mä voin mennä. Tuun perässä. Pippuhylly. 2 ovea vasemmalle, 1 oikeille, 1 eteen. Optimandi meni! No ei niillä oikeellakaan poliisilla optimandia ole. Että... Ei aloita. Vetketetään vaikka kaikki muut paitsi yksi. Meidän täytyis nyt tutkia nää, niin... Jos mä pistän vetketeksi aikaan. Niin sulla... Sidi, älä vetketä tätä isoa, kaikki muut. Kyllä mulla niitä taisi olla ainakin 6. Noniin. Mä en tiedä, onks mulla nyt enempää. Okei. Vetket laitet. Hyvä. Noniin. Mä saan oven. Mennään sisään. 3. Yksi. 2. 3. You've got company! Police! Get down and show me your police! Get your hands up! Police! Police! Se antaa tuota kiinni. Lasten vuoro. Tässä
valikoita. Älkää yrittäkö molemmat yhtä aikaa. Niin, niin mutta tässä on valikoita, niin että pääsee. Pääsee. Eiku, Siri, mene tuohon vasemmalle ovelle. Siri, peruta. Pääsee. Mene tuohon oven viereen tuohon näiden valikoiden eteen. Sulkee tuon toisen oven. Noin. Ahtaa tuli. Otitko sä osumaan? Otin keskelle. Hyvä torso. Täällä on vielä sit yksi ovi. Jop. Kaksi ja kolme. Tässä on se valeo varmaan. Jonkinlainen hyvin hankkeen. Ei, täällä on. Löytyy. I'm down. I swear I was just watching the show. What are you doing? Just here for the music. Don't shoot. Ow! That's tight. Civilian is ready for you. Yeah. Civilian's up there. Yo. Joo, mä ammuin vähän äkäseen sen yhden tyypin. Okei, okay, avaan kolmosen. Yksi, kaksi. Ei! Mä luulin, että sillä oli pistooli. Täällä taas. No, suunnitelmat on kunnossa. Joo, jos ei tää... Ja tilanne täällä muuttunut, niin... Aika samalla suunnitelmalla myös. Eli ihan samalla suunnitelma samaan suuntaan. Joo. Tässä tehtävässähän oli siviili, joka näytti ihan terroristilta. Mm. Eli ne oli mennyt pistämään luotilivit ja kypärät panttivangin päälle. Tää klassinen niinku. Siinä on sitten vähän haastetta, että tunnistaako. Ja otetaanko me mennä vieläkin samaa reittiä? Miksei. Sua siellä vetelä täällä, että tähän taitaa tulla samaan tilaan. Toi isot ovet, että mihin me kierretään. Siellä on epäilty. Voisi taas väsätä silleen, kun tehtiin aiemminkin, eli avaan oven ja läsytän ja Antsu vaan sitten hoitaa tuon pidätyksen. Tipahtiks Antsu? Hei, Antsu. No niin, joo. Eli mä avaan kolmosella. Aivot tipahti sekunniksi. Antautu heti, hyvä. Vittu perseesti, sä oot sun asentaa.
niinkun säären alla. Joo. Ihan se pieni osa. Miksi mä säätö käsillä, mikä osa sitä aseesta näkyy, kun ette tehdä? Ihan niinku se pääty. Joo. Kalja tää tekstää. Missä tää tila kaasuttaa vai? Hetkinen. Tuolla näkyy piippu vasemmalla ensimmäisen sermin takana. Pitää niinku valo. Vai kaasu? Tonne oikealle voisi sermin taakse ampua kaasun. Ja mä voisin heittää tohon valon tohon. Tohon tota eteen. Tai tohon vasemmalle. Lähtee. Ei! Huono! Ei ollutkaan huono. Hyvä. Joo, ei mitään tuota. Mennään vaan. Go, go. Tyhjä oikein. Hyvä. Hyvin hoidet. Meidän saa purrami. Joo. Välillä menee tämmönen dynaaminen. Feilaata. Tai siis valo. Muista, että meillä on... Henk Saanen muistuttaa, mulla on kirjaimellisesti kaasukranaattipyssy. Joo, mutta mä tota vahingossa, tai siis peilasin ton... Mun piti niinku laittaa sut vielä ampuun se kaasu, mutta se tilanne vähän eskaloitu silleen nopeesti, niin mä en kerein. Mä vaan... Me menee eka sisään, mä tuun kans aamu oikealle. Okei, okay. Se on kairti. Joo, varokaa sitten, tai muistakaa kääntää päälle. Joo. Avi aukee ja... Valo keskellä. Hyvä, sisällä. Neljä epäilty. Tippui yhä. Vittu, kun sä oot menossa, äijä. Tää yks vaan karkaa. Joo, otan vaan kiinni. Saat. Mä etän saada sen. Äijä. No. Se ei menny niin... Se ei ollu luopunut ase. Ei ollu. Feikki antautuminen. Mä sain joo, vähän turpaani. Kehän mulla oli medic pouchi. Rami se varmi, mä... Antsu seuraa vaan Antsu mua. Mutta... Sä voisit itseasiassa Antsu ampua kaasun tosta seinästä kimmokkeella. Okay. Ei oo veliä kummalta vaikka vasemmalta. Haluapas. Yks, joo. Kaksi. Absurdi. Yks, meivä. Kaksi, kolme. Jes, ja sitten vaan. Mä reloadaan äkkiä ja tuun asentaas toista. Yks epäilty. Ota se vaan kiinni, mä tarkistan tän toisen puolen. Täällä on yks epäilty. Kuis saakeli mä menis? Nois. Täällä tulee. Sierra kakkosella. Elää, mutta se toinen ei. Joo, niitä rupes tulemaan, niin. Joo. Varo vasemmalla. Antsu vasemmalla ei oo. Siellä saattaa olla vielä jotain. Ei oo varmistettu siis. Anno on räjähtänyt tästä seinästä läpi kontrollihuoneeseen. Tämmönen pankkiryöstö. Jep. Tuo on aika peitteistä, saisiko sinne kaasua? Se vois olla. Ammu vaan Antsu. Okay, kaasu. Joo, ja sit Rami etenee vaan ekana. R, Y, T.
eteenpäin. Henri, sä oot mun tiellä. Joo. Okei. Okay. Yski. Yksi terroristi. Suojan portaikko alas. Aamana sille sähköä. Sähköinen kyllä tottelee yleensä. Mitä se antautuu? Noni. Siinä on portaat alas, jatkuu oikeelle tila siellä. Jassi lähtee NYT. Siviili. Tuolla on kulmassa ovia. Vessat. Joo, pitäkää vaan ne. Täällä on tuolla on porukkaa, siellä on joku muuten ton aseen kanssa. Älä mene hirveen pitkällä niin kuin Antsu. En. Mä ehdin astuttaa sen päivänä. Nää on kaksi oikeita vessaovea täällä näin, että... Joku huomas meitä. Joo, pidä Antsu vaan se. Se niin, tota me tarkistetaan nää vessut Ramin kanssa. Joo. No sitä kaikki tos oikeella. Joo, siinä oikeella. Ja Rami voi vaikka mennä ekana. Ovi aukeaa. Joo, niin. Mä suojan tätä etuovea täällä. Jatkuu oikeella. Mä katon, mä vaan hittää ove. Täällä on se, joo, täällä on se tota, sermi. Sermiviirakko. Sinne vois tota, jos saat Antsu tohon suunnilleen sinne sermien keskelle, niin ja tuo kaasun. Ja sen jälkeen kun oot ampunut, niin ei kun toi on vetkite, toi ovi. Eli joo, joo, ammu sinne vaan kaasu ja sitten edetään vaan tuolta kulman takaa vasemmalla ja otetaan se tila haltuun. Sitten saa katon kautta kimpotettua varmaan aika kivasti. Yes. Valmiina. Joo. Ykako. Sitten nätti roikko. Drop your weapon! Shit! Police, get down! Ei ollut kaasussa toi tyyppi. Ovet auki. Ai, tää ei ollutkaan se servi vai. Roger. Contacting medics. Tää on kasvattu. Oi saatana sinä ovet. Antaa. Toi on se servi. Show me your hands. Now. Get down and put your hands up. Police. Sinne vois kans kaasua laittaa tuonne servien väliin. Oota ihan hetki. Sen jälkeen kun kaasu on mennyt, niin Rami menee tästä suoraan eteen. Ota se toi puoli haltuun. Sitten mä voisin mennä tonne vasemmalle. Mä otan samalla ton aseen tuolta epäilyltä tosta maasta. Ja Antsu ota sen jälkeen, kun sä oot ampunut kaasu, niin tää epäilty rautoi. Okei, mihin pääsee keskelle? Tonne keskelle, joo. Katon kautta kans kimmottaen. 1, 2, 3. Sitten vaan Rami. Yski. Katon aseen toi. En vasemmalla. Tuloksia. Vasen puoli tyhjä. Antautuja. Löydätte yhden asetta. Ja se olikin vaan hengissä. Täällä on yksi siviilikä. Joo. Se yritti avata tota ovea, niin mä ammuin sen käsistä niinku aseen. Nice. Vetket door. Se yritti vetketettyä ovea avata. Kattokaa mikä täällä. Miss. Täällä on ovi muuten. Rollface. Antsu tuu kattoo. Siinä on meidän pääepäätös. Joo, ihan selkeesti. Täällä on yksi ovi.
varmaan... Se on siviili, jolla on kaasu. No, se on tietysti. Tai sit se on... Se sanoo give up, eli se on niinku epäilty, mutta sillä ei oo asetta. Niin, no se on. Joo. Niitten kanssa liitossa. Joo, sitten on vissiin enää vaan siviilejä ainakin. Kyllähän tässä niinku työtä oli, mutta oli ihan ok mappikin niinku. Joo, ei siinä... Nyt tuli hyvät pisteet. Meni johonkin. Mikähän se... Sieltä report... Report status talk 2 pistettä ja player... Uninsurance 2 pistettä. 2 vuotti on osumaan, mutta no... Nyt ei ammuttu siviilejä, niin kaikki oli hyvin. Joo,